top 3 yliarvostetuimmat viinialueet. Mä kerron nyt mun mielipiteen, mitkä ne on ja miksi. Numerolla 3. Rosé champagne. Siis come on! Rosé champagne. Ainoa viinialue maailmassa, missä saat valmistaa roséviiniä sekoittamalla punaviiniä ja valkoviinin joukkoon. Miksi nämä viinit aina maksaa 15–30 euroa enemmän kuin se normaali pullote? Mä en tajua. Siellä 2. Burgundi, siis mä rakastan Burgundin viinejä, ne on ihania. Tää kyseinen viini ei ole edes kauhean kallis, mut come on! Vaikka teidän viinit on ihania, ei ne voi olla niin kalliita. Joku tolkku nyt sentäs olla pitää. Ja sitten ne perusviinit. Joku aina sanoo, että joo löytyy joku hyvä, aina löytyy joku hyvä, mutta isossa kuvassa, sori, vähän liian kallista. Ja voittaja-alue on mun mielestä niin yliarvostettu, että mä en viittis ostaa niiden pulloja. Châteauneuf du Pape Etelä-Ranskasta. Come on! Iso viljelyalue, siellä tehdään paljon viiniä. Ja miksi kaikki teidän pullot maksaa 30 euroa plus? Mä ymmärrän historian, mä ymmärrän kaiken ton, mut ei. Se viini vaan ei ole se raha-arvosta.